Tänään Olosian joulukalenterissa hellitetään hetkeksi iltanuotiolla. Ota itsellesi mukava asento ja varmista, etteivät vaatteesi kiristä. Kun olet valmis, voit hengittää muutaman kerran pidempään ja syvempään, sulkea silmät ja ryhtyä laskeutumaan tähän pieneen meditaatiohetkeen. Vie tietoisuus hengitykseesi. Seuraa, kuinka rintakehäsi nousee ja laskee hengityksesi tahdissa. Kun hengität sisään, sinun virtaa ilmaa, elämän voimaa. Ja kun hengität ulos, kaikki kehoosi kertynyt kiire ja jännitys poistuvat. Hengittäminen on helppoa, luonnollista ja vaivatonta. Kehosi alkaa rauhoittua ja mielesi alkaa hiljentyä. Ota nyt omaan tahtiisi 3 hieman syvempää hengitystä. Ja ilmaa sisään nenän kautta. Anna keuhkojesi täyttyä kauttaaltaan. Ja anna ilman purkautua sitten ulos suun kautta niin, että keuhkosi tyhjenevät kokonaan. Hengitä sisään rauhallisuutta ja rentoutta. Ja puhalla ulos kaikki kehoosi kertynyt jännitys. Tunne, kuinka rauha leviää kehoosi ja kuinka mielesi hiljenee. Palaa sitten takaisin normaaliin hengitysrytmiin. Kuvittele käveleväsi talvisessa metsässä. Lumi narskuu kenkien alla. Ilma on raikas ja siinä tuoksuu pakkanen. Maa on lumen peitossa ja kaikkialla ympärilläsi kimmeltää, kun myös polkua ympäröivät puut notkuvat tykkylumen painosta. Poskesi ovat raikkaan punaiset, mutta sinua ei palele lainkaan. Sinulla on lämpimästi päällä. Nautit kaikin aistein talvisen metsän tunnelmasta, kaikkialla leijuvasta hiljaisuudesta ja rauhasta. Saavut nuotiopaikalle, jossa ajattelit viivähtää hetkisen metsän rauhasta nauttien. Lasket repun selästäsi ja levität taljan nuotion äärelle. Nuotiossa kytee vielä hiillos edellisen kulkijan jäljiltä. Lisää tuohon hiillokseen muutamia puita ja eipä aikaakaan kun liekit heräävät eloon ja aloittavat oman vallattoman tanssinsa puiden pinnalla. Katselet kuinka tulenlieskat loimuavat leikkisästi nuotiopuiden lomassa, vapauttaen palavasta puusta valoa ja lämpöä sinun iloksesi. Lyhyt talvipäivä alkaa taittua mailleen ja sininen hetki saapuu. Kaikkialla ympärilläsi on hyvin kaunista, niin syvän sinistä. Se luo upean taustan vieressäsi loimottavalle nuotiolle. Istahdat pehmeälle taljalle. Sinulla on siinä hyvä ja lämmin olla.
Hengityksesi höyryää, mutta sinulla on lämpimät vaatteet ja vieressäsi valaisevan nuotion hehku. Tähdet alkavat syttyä taivaalle yksi kerrallaan. Ne tuikkivat kilpaa hangen kanssa. Kuulet korvissasi puiden räiskeen nuotiossa ja ympärilläsi lepäävän hiljaisuuden. Sinun on hyvä ja lämmin olla. Aika tuntuu pysähtyvän ja sinulla on vain tämä hetki. Anna itsellesi lupa nauttia tästä hetkestä. Nautit nuotion lempeästä lämmöstä, joka hyväilee kasvojasi, saaden kaikki pienet kasvulihaksesi rentoutumaan. Yksesi lähtee syvenemään itsestään ja huomaat, kuinka tuon nuotion lämpö lähtee leviämään kasvoiltasi vähitellen kaikkiin suuntiin. Se leviää niskalle ja kaulalle, jatkaa matkaansa hartioille, valahtaen siitä käsivarsiin ja kämmeniin, aina sormenpäihin saakka. Kätesi tuntuvat lämpimiltä ja painavilta. Sinun on hyvä ja lämmin olla. Sinulla ei ole kiire mihinkään. Kukaan ei vaadi sinulta mitään. Tämä hetki on vain sinua varten. Lämpö valuu yhä alaspäin rintakehäsi. Siitä edelleen alavatsaan. Se kiertää samalla kylkien kautta selkäpuolelle ja levittäytyy pitkiin selkälihaksiin aivan koko selkäsi pituudelle. Tunnet kaikkien kireyksien hellittävän, kaiken kuorman kevenevän. Sinun on hyvä ja lämmin olla. Lämpö laskeutuu lantioon, siitä alaspäin reisiin, polviin, pohkeisiin ja nilkkoihin. Se tavoittaa lopulta jalkaterät ja ulottuu ihan sinne varpaankärkiin saakka. Jalkasi tuntuvat niin lämpimiltä ja painavilta. Tuo lämpö saa kaiken jännityksen laukeamaan, kaikki kireydet sulamaan ja kaiken kuorman haihtumaan. Kehosi on kauttaaltaan rentoutunut ja olosi on rento ja rauhallinen. Sinun on hyvä ja lämmin olla siinä nuotion ääressä talvi-iltana, sinisen hetken antaessa tietä talviyön lempeälle pimeydelle. Kukaan ei vaadi sinulta mitään juuri nyt. Voit vain olla ja rentoutua. Tämä hetki on vain sinua varten. Kun kehosi rentoutuu, myös mielesi rentoutuu. Mieleesi saattaa nousta ajatuksia. Ne ovat vain tähden lentoja mielesi taivaalla. Ne tulevat ja ne menevät. Tässä hetkessä sinun ei tarvitse kiinnittää niihin huomiota. Voit vain olla siinä
nuotion lämmössä, rentoutua ja antaa itsellesi luvan nauttia tästä hetkestä, jonka saat viettää oman itsesi äärellä, piirtäen mieleesi liekkien leikkisän loimun ja sinua ympäröivän talvisen metsän taianomaisen kimmellyksen. Sinun ei tarvitse tehdä mitään. Voit vain hengittää ja nauttia rennosta olostasi. Sinulla ei ole kiire mihinkään, vaan sinulla on lupa hellittää ja lupa nauttia tästä hetkestä, sen suomasta rauhasta ja rentoudesta. Kukaan ei kaipaa sinua juuri nyt. Kukaan ei vaadi sinulta mitään juuri nyt. Rentoutua ja nauttia tästä ihanasta lämmöstä ja rauhasta. Ammentaa energiaa nuotion loimusta ja antaa itsesi vain olla, nauttia ja rentoutua. Hetken päästä sinun on aika alkaa palata takaisin. Voit kuitenkin nauttia vielä viimeiset hetket tuosta ihanasta nuotiosta, jonka valossa ja lämmössä olet saanut rentoutua, rauhoittua ja voimaantua. Tunnet itsesi rauhalliseksi, tyytyväiseksi ja voimaantuneeksi. Ja tiedät, etteivät nämä pienet hetket omaa aikaa ole keneltäkään pois. Voit milloin tahansa palata takaisin nauttimaan nuotion loimusta, joka heijastuu mielesi valkokankaalle, kun tarvitset hetken omaa aikaa ja rauhaa. Kun haluat kerätä voimia ja latautua. Sinun tarvitsee vain hengittää syvempään 3 kertaa ja kääntyä kohti sisimpääsi. Voit ryhtyä palaamaan takaisin nyt. Sammutat nuotion ja otat taljan ja repun mukaasi. Palat takaisin tutulle metsäpolulle, jossa kuun ja tähtien valo heijastuu kauniisti puiden oksilla kimmeltävästä tykkylumesta. Kaikkialla on valoisaa talvi-illan hämäryydestä huolimatta. Olosi on valoisa, hyvin kevyt ja rauhallinen, ja tunnet itsesi tyytyväiseksi ja voimaantuneeksi. Kun olet valmis, voit avata silmät